laskuvarjohyppy edessä. Mikä fiilis? Aivan loistava. Ensimmäinen kerta, kun menee 200 ilman Hieno homma. Mistä sait idean lähteä hyppäämään? Pakottiko joku? Pakotti pojat. Lapset Okei. osti synttärilahjaksi. En ole missään nimessä. 20 vuotta sitten olisin hypännyt, vaan nyt en vapaaehtoisesti. Se on itse asiassa parempi hypätä nyt, koska silloin kamat oli vähän alkeellisemmat. Eli nyt, niinhän se sanoikin tää kouluttaja, että siis yleensä 1000 kertaa 1000 aukeaa yleensä pariin. Joo, kyllä. Ei siinä, lähdetään kokeilemaan mitä tuntuu. Lähdetään menemään. Hirveen pehi-iski saaminen, kun täällä koneessa ei ole ilmastointia. Muuten hyvä meininki. Vielä haluat hypätä. Pakko hypätä, ei voi mitään. Tää on pantu niin sanotusti kuulumuudelle tää ajatus. Ihan sama mitä tapahtuu, täältä hypätään pois. Sehän on hauska. Ehdottomasti. Wants to find me, I'll be in the last place you would look, in a place where people used to be, a land that's called reality. You'll find me there. I won't be catching up on Reddit, I won't be watching any news. Jumalauta, on mahtavaa. Ai saatana! Varjokin aukesi. Ai saamari. Tosi hieno. It's a beautiful day, I'm running away. Don't bother to Facebook message or call me, 'cause I'm living life in airplane mode and everything is okay. I just wanna play, unplug for the day and live in the moment, 'cause I'm living life in airplane mode, yeah. I'm always drowning in the static, I'd rather swim in crystal seas. My battery's been running. Yes. Jee! Noin, onneksi olkoon. Kiitos. Hyvin meni. Aivan tosi jees oli vetää narusta ja nauttia kesästä. Tää on oikeesti vertaus sille. Oikein, kannatti lähteä. Ja sitten seuraavaksi hyppykurssille vaan. Kyllä, ja jokainen, joka katsoo tätä, niin tänne äkkiä. Ilman tätä ei voi elää näköjään. Kyllä.